matkalla on kotiin taivahan, luokse isän Jumalan. Siellä ottaa joukot valtavan, häät jo pian alkavan. Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivahan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, unhoittain maailman. Matkalla mä uutta voimaa saan, eihän kiellä armoaan. Jeesus johtaa tiellä taivahan, luokse isän Jumalan. Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivahan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, unhoittain maailman. Jos sä matkalla oot vaivahan, kuule viesti taivahan. Jeesus tahtoo sinut armahtaa, rauhan sulle lahjoittaa. Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivahan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, unhoittain maailman. Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivahan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, unhoittain maailman. Amen. Jeesus saapuu niin pilviin. Hän uskovaiset vie kotiin, ja siellä alkaa häät karitsaan, ja uskovaiset siellä kruunataan. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saan. Sieltä välkkyy näky hengen silmiin, ja levon siellä pyhät kerran saa. Kun Jeesus saapuu, me muutumme ja saamme ruumiin kirkastuneen. Se veren hinta on Jeesuksen. Hän nosti meidät kerran omakseen. Uskossa nostan katseen ylös pilviin. Kotimaani siellä nähdä saan. Sieltä välkkyy näky hengen silmin, ja levon siellä pyhät kerran saan. Niin Jeesus saapuu, niin kuolleetkin saa kuulla kutsun hääjuhliin. He kerran uskoi vapahtajaan, usko siellä heille palkitaan. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saan. Sieltä välkkyy näky hengen silmiin, ja levon siellä pyhät kerran saan. Kun Jeesus saapuu, halleluja, me saamme laulaa, halleluja, taivaassa alkaa, halleluja, karitsan juhlat, halleluja. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saan. Sieltä välkkyy näky hengen silmiin, ja levon siellä pyhät kerran saan. Uskossa nostan katseen ylös pilviin,
kotimaani siellä nähdä saan. Sieltä välkkyy näky hengen silmiin, ja levon siellä pyhät kerran saan. No niin, otetaanko uudelleen? Sieltä oli ilmeisesti ääni ollut poikki, mutta sinne kuului vissiin jotakin. Tervetuloa mukaan tähän lähetykseen. Ja täällä on tänään mukana Kyösti Koivisto ja Rainer Hedman Kurikasta. Kuulemme lauluja ja Jumalan sanaa. Mitään muuta kuin tervetuloa mukaan seuraamaan tilaisuutta. Ja nyt tämä jatkuu sitten tässä musiikilla. Olkaapa hyvät. Kuuluu Kolkatalta, täytetty niin kaikon täytetty. Ristin luokse astu lähemmäksi, katso veri ylkäs kärsivään, valkeemmaks luntakin. Valkeemmaks puhdistuu virrassa veren, katseesi ylemmäki niitä, uppoudu armon mereen, eli lama sapakta. Ristin luona katso ristin Herra, syntiesi estä riippuvaan. Valkeemmaks luntakin, valkeemmaks puhdistuu virrassa veren, katseesi kulkusi ois ontuvaan, sellaisena saat sä kotiin tulla. Isän armo syliin suojaisaan, valkeemmaks luntakin, valkeemmaks puhdistuu virrassa veren. Katseesi ylemmäki niitä, uppoudu armoon.
Rauhaa jokaiselle kuulijalle ja kiitos siitä, että saatiin Kyöstin kanssa tänään tulla tänne. Ennen tilaisuutta Leiffi pyysi, että jos mä kertoisin jotakin, todistaisin tai kertoisin, mitenkä on mennyt. Mä oon nyt ollut noin 1,5 vuotta uskossa ja vuosi tuli viime lokakuussa täyteen, kun sain käydä kasteella. Ja uskon elämä ja vaellus nyt tämä aikaväli tiivistettynä, niin mulla on mennyt ihan hyvin ja saan olla tänäkin päivänä uskossa Jeesukseen. Mutta tämä aikakausi, jossa elämme, niin siitä haluaisin vähän kertoa, miten mulla on mennyt ja kuinka on kokenut, että sillä lailla, että eletään tosi poikkeuksellista aikaa, kun koronan takia on suljettu seurakuntia. Ja kotona ollessani paljon miettinyt ennen kaikkea omaa vaellusta ja ajatellut, että miten muilla menee. Ja tämä, kun seurakunnat on mennyt kiinni, niin jollakin tavalla se on vienyt enemmän yksinäisyyteen ja tutkimaan Jumalan sanaa ja rukous elämässä yhä syvemmälle. Mutta kuitenkin tässä yksinäisyydessä on toinenkin puoli, että monesti me koemme voittoja ja sekä myös tappioita. Ja sieluvihollinen tekee hyökkäyksiä monesti herkimpään kohtaan. Siksi meidän tulisi valvoa omaa tilaamme ja olla lujia. Ja sen mä oon huomannut tässä viime aikana. Ja kuitenkin tämä on korostanut mulle seurakuntakodin ja uskovien yhteisöä, että kuinka valtavaa se on, kun saadaan yhdessä olla, vaikka aika on nyt mikä on. Ja haluan ihan Raamatun paikan lukea tähän meille jokaiselle rohkaisuksi ja lohdutukseksi. Paavalin toinen kirje korintolaisille, luvusta 4, jake 16-18 ja luvusta 5, jae 1. Sen tähden me emme lannistu, vaan vaikka ulkonainen ihmisemme menehtyykin, niin sisällinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu. Sillä tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iankaikkisen ja määräämättömän kirkkauden ylenpalttisesti. Meille, jotka emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät iankaikkisia. Sillä me tiedämme, että vaikka tämä meidän maallinen majamme hajotetaankin maahan, meillä on asumus Jumalalta, iankaikkinen maja taivaissa, joka ei ole käsin tehty. Haluan rohkaista, elämämme keskellä keskitytään uskomme päämäärään ja kilvoitellaan eteenpäin toisiamme tukien, sillä meillä on varmuus ikuisesta elämästä, jolloin kaikki kärsimys lakkaa. Olkaa siunattuja jokainen Jeesuksen nimessä. Otetaan tässä muutama laulu vielä Joelin kanssa ja sen jälkeen Kyösti saa valmistautua kertomaan meille Jumalan sanaa. Ei ilman taistelua käydä tietä kaitaan, ei ilman kyyneleitä voittolaulu soi. Ken tuskanna jossakin hiljaa olla taitaa, hän puhtaan kullan tavoin kimallella voi. Ken tuskanna jossakin hiljaa olla taitaa, hän puhtaan kullan tavoin kimallella voi. Ei ilman taistelua kaadu synnin muuri, ei ilman kyyneleitä sielu pelastuu. On ensin kiskottava irti pahan juuri, niin Kristus kuvaa puhtahana kirkastuu. On ensin kiskottava irti pahan juuri, niin Kristus kuvaa puhtahana kirkastuu.
ilman taistelua saada nöyrää mieltä. Ei ilman kyyneleitä mieli lannistuu, ei mikään saasta kulkea voi taivas tietää. Se tie on veri uhrin kautta valkaistu. Ei mikään saasta kulkea voi taivas tietää. Se tie on veri uhrin kautta valkaistu. Ilman taistelua käydä kolkatalle. Ei ilman kyyneleitä käydä ristin luo. On sielu suljettava tälle maailmalle. Niin synnit kaikki puhtaaks pesee veren vuo. On sielu suljettava tälle maailmalle. Niin synnit kaikki puhtaaks pesee veren vuo. Taisteluita luokse helmi portin tulla. Ei omas voimas opi virttä karitsaan, vaan voima ihmeinen on Jeesuksessa mulla. Vain Jeesus oven kautta käydään kunniaan, vaan voima ihmeinen on Jeesuksessa mulla. Vain Jeesus oven kautta käydään kunniaan. Ja tämän laulun jälkeen voi Kyösti tulla meille julistamaan voitelussa Jumalan sana. Vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Vain kosketus ristin Herran, se elämän uuden tuo. Vain pisara Jeesuksen verta ja katseesi kohota voi. Jeesuksen verta, se kahleesi iäksi vie, pois raskaitten painojen alta, näin verensä sinut vie. Vain pisara Jeesuksen verta ja elämän kyllys on, et maailman melujen alla sä tyyntyä koskaan voi. Vain pisara Jeesuksen verta ja kotisi taivaassa on. Ei osuutta kodista Herra voi milloinkaan ristää
No niin, armoa ja rauhaa meille kaikille. Ja kiitoksia vielä seurakunnalle, että saatiin tulla tänään tänne teitä palvelemaan ja julistamaan Jumalan sanaa ja kertomaan ja laulamaan siitä, että mitä Jeesus on meidän elämässämme tehnyt. Tosiaan mun nimi on Koiviston Kyösti ja Kurikasta oltiin lähdetty Rainerin kanssa liikkeelle ja kiva olla tänään täällä. Mutta ennen kuin lähdetään ajatukseen, mikä nousee Jumalan sanasta, niin rukoillaan vielä ja pyydetään Jumalan siunausta, että Herra ilmestyisi ja koskettaisi meitä kaikkia. Elävä Jeesus, väkevä Jumala, kiitos, että tänään saamme olla, Herra, sinun sanasi äärellä, Jumala, ja näet meidät, Herra, tässä. Ja haluan, Herra, nöydästi rukoilla, Jumala, että anna, Herra, voima ja voitelu olla tuoretta, Herra. Saako se olla, Herra, sinun ilmestymistäsi, Herra, sinun sanasi ja henkesi kautta tänä päivänä. Herra, kiitos, että saadaan sinua palvella, sinua seurata. Sinä olet kuninkaamme ja me olemme sinun palvelijoitasi. Herra, kiitos, että ilmestyt tänäänkin, Herra, ja näet jokaisen kuulijan, Herra. Kiitos, että, Herra, virvoitat jokaista ja kohtaat jokaista, Herra, ja saako jokainen kuulija olla, Herra, sydämet avoimeina, Herra, sun edessäsi, Jumala. Kiitos, Herra, että tänään ilmestyt tahtomallasi tavalla. Herra, kiitos, että saamme tätä seurakuntaa ja tätä uskovien joukkoa täällä Alavudella siunata, Herra, ja kätkiä heidät Kristuksen veren alle, Herra, ja kiittää siitä, Herra, että seurakunta on tähän kaupunkiin pystytetty, mikä saa olla totuuden pylväs ja perustus tänäkin päivänä, Herra. Kiitos, Herra, siitä, että siunaat työn, jota veljet ja sisaret täällä tekee, Herra, ja saakoon se olla, Herra, siunattua tälle paikkakunnalle, ja saako ihmiset tulla, Herra, uskoon ja kokea Jumalan voimaa ja Jumalan ilmestymistä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Tuossa veljet lauloivat Jeesuksesta ja Jeesuksen veren voimasta. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, että ei kukaan, ei koskaan, ei milloinkaan, ei ole voimakkaampaa, ei ole mahtavampaa, ei ole jalompaa, ei ole suurempaa. Ei mikään ei koskaan ole niin voimakas kuin Jeesus Kristus ja hänen verensä voima. Siinä on jotain sellaista voimaa ja poveria, että mitä ei ole koskaan eikä milloinkaan tule olemaan tämän maailman päällä. Jeesus nimittäin sanoo, että hänellä on valta taivaassa ja hänellä on valta maan päällä. Ja se on jotain suuremmoista ja saako nuokin sanat tänä päivänä meitä lohduttaa ja rohkaista, että jotka olemme elämämme Jumalalle antanut, niin hänellä on valta taivaassa ja maan päällä. Ja hän on luvannut olla kanssamme joka päivä. Jeesus ja Raamattu ilmoittaa Jeesuksesta meille paljon ja Jumala, sana meille ilmoittaa Jumalan nimistä hyvin paljon. Raamattu sanoo, että Jeesus on iankaikkinen isä, hän on rauhan ruhtinas. Hän on ihmeellinen neuvonantaja, hän on sotajoukkojen Jumala, hän on vapahtaja, lunastaja, hän on pelastuksen tuoja, hän on herrojen herra, hän on syntisten armahtaja, hän on sairaiden parantaja, hän on väkevä Jumala tänäkin päivänä edelleen. Jeesus sanoi itse olevansa ensimmäinen ja viimeinen. Hän sanoi olevansa totinen viinipuu, hän on hyvä paimen. Hän sanoi olevansa ylösnousemus ja elämä. Hän on Herra ja hän on opettaja. Hän on maailman valo. Ja siksi niin monet, ja miksi vielä niin monet, kulkevat ilman häntä tällä pimeydessä olevassa maailman keskellä. Ja tänään haluan julistaa evankeliumia tästä ihmeellisestä Jeesuksesta ja hänen verensä voimasta. Ja näillä sanoilla, millä Raamattu sanoo, että hän on totinen viinipuhuja, hän on ylösnousemus ja elämä. Ja nämä on niitä sanoja, mitä me saamme vielä eräänä päivinä omalla silmillämme, omalla korvillamme tunnustaa ja todeta, että kaikki oli aivan niin kuin Jumala on meille sanansa ilmoittanut ja kertonut. Hallelujaa. Jos me mietimme Joosefia, kaikki varmaan muistaa tuon tarinan Joosefista ja kun veljet heittivät Joosefin kaivoon ja
erästä kirjaa luin ja siinä havahduin, että Joosef on hyvä esikuva meille Kristuksesta. Kun Joosef laskettiin kaivoon, niin samalla tavalla Jeesus Kristus meni maan alimpiin paikkoihin julistaen evankeliumia, että kaikki, jotka pimeydessä elävät, jotka kuoleman varjojen maassa asuvat, voisivat kohdata tämän ihmeellisen valon Jeesuksen, joka julistaa tänäkin päivänä pimeydessä eläville, synnin kahleissa oleville, vapautusta ja valkeutta ja puhtautta. Juuri Jeesuksessa ja hänen veressänsä on voima, joka katkaisee vihollisen vallat ja tuon pimeyden. Kaiken sen, mitä vihollinen on elämääsi tuottanut sinne kaikkia pahuutta, sinun sydämesi saattaa olla rikki revitty, se on haavoja täynnä, niin tämä ihmeellinen Jeesus, joka on rauhan ruhtinas, haluaa tuoda rauhan sinun sydämeesi, haluaa tuoda elämän sinun sydämeesi, haluaa parantaa kaikki sinun sairautesi ja tehdä sinun sydämesi ehyeksi ja tehdä kaikki ne vihollisen työt tyhjäksi sinun elämässäsi. Tämä Jeesus Kristus on ihmeellinen ja hän on hyvä Jumala tänäkin päivänä. Tätä Jeesusta kannattaa lähteä tänä päivänä seuraamaan. Ja niille, jotka ovat uskossa, niin haluan sanoa ja saarnata itselleni, että pidä kiinni sitä armosta, minkä olet saanut Jumalalta, että saat olla Jumalan lapsi ja saat omistaa kaikki Raamatun lupaukset itselläsi ja olla kohti kulkemassa Jumalan taivaassa, sinne taivaaseen, mihinkä Jeesus sanoi menevänsä valmistamaan meille kaikille sijaa. Pidetään tästä uskosta ja tästä uskon tunnuksesta kiinni, eikä anneta maailman vallata meidän sydäntämme, ei anneta maailman asioiden tulla elämäämme, ei ruokita niillä asioita itseämme, ei katselemalla, ei kuuntelemalla, vaan ruokitaan itseämme Jumalan sanalla, joka antaa meille iankaikkisen elämän, joka juottaa meitä kirkkaasta lähteestä, että meidän ei tarvitse olla näännyksissä, ei nälkäisinä, vaan me saamme elää yltäkylläistä elämää hengessä Jumalan kanssa, hallelujaa, väkevä Jumala, kiitos Jeesus. Raamattuun on kirjoitettu tämä Luukkaan evankeliumi, joka jo tuossa vähän sanoikin, että kansa, joka asui pimeydessä, näki suuren valon, ja niille, jotka asuivat kuoleman varjon maassa, loisti kirkkaus. Ja Jeesus, kun tuli tähän maailmaan ja aloitti julistuksen, hän julistaa, kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja aivan samoja sanoja tänä päivänä tämä sama Jeesus tahtoo meidän kauttamme julistaa. Kääntykää ja uskokaa evankeliumi, antakaa elämänne Herralle ja ottakaa vastaan Jumalan armolahja, kun hän sitä tänään meille kaikille tarjoaa. Hän haluaa puhdistaa meidät kaikesta siitä pimeydestä, kaikesta siitä synnistä, kaikesta siitä saastasta, mitä tämä maailma ja vihollinen on meidän elämäämme tuonut. Minäkin olen saanut kokea tämän Jumalan veren voiman omassa elämässäni, kun uskoon tulin 8 vuotta sitten. Ei minun elämässäni olleet mitään suuria syntiä ja ihmisten mittapuullakin niin en mikään suuri syntinen ollut ja mutta en ilman Jeesuksen verenvoimaa, en ilman Jeesuksen veren puhtautta olisi koskaan perinyt taivasten valtakuntaa, vaan olin syytön, olin likainen Jumalan edessä ja minä tarvitsin Jeesusta. Ja kiitos olkoon Jumalan, että Jumala kutsui minua tykön ja sain antaa elämäni Jeesukselle ja sain kokea sen, miten tuo Jeesuksen verenvoima tuli elämääni. Puhdisti minun sydämeni kaikesta synnistä ja saastasta. Sain syntyä ylhäältä uudeksi Jumalan lapseksi ja sain kokea tätä Jeesuksen veren voimaa. Ja tätä Jeesuksen veren voimaa sinäkin voit, ystäväni, kun tänä päivänä saada kokea. Voit sen saada kokea omassa ruumiissasi. Voit kokea ja pääset nyt jo kuulemaan omilla korvillasi Jeesuksen veren voimasta.
Hallelujaa. Jeesus julistaa, että hän on täynnä armoa ja totuutta, mutta emme saa tätä armoa tehdä liian suureksi. Emme saa tehdä tätä Jumalan rakkautta liian suureksi. Jumala on kyllä armoa ja hän on rakkautta, mutta hän julistaa, että hän on myös täynnä totuutta. Näitä ei voi ottaa irti toisistansa ja tänäkin päivänä niin anna tämä Jumalan armon ja rakkauden lävistää sydämesi ja anna tämä sana miekka tulla Jumalan totuus sydämeesi ja paljastaa sinun sydämesi synnit ja saastat ja saat vastaanottaa tämän Jumalan rakkauden ja armon. Hän oli täynnä armoa ja totuutta, niin Raamattu julistaa meille selvästi ja tänään anna tämän, vaikka tämä on ehkä vähän kovaa sanaa, että meidän täytyy kääntyä, meidän täytyy tehdä parannusta elämästämme, mutta Jumala haluaa meille armoaan ja rakkauttaan tänään osoittaa, mutta hän haluaa myös tuoda sen totuuden sinun elämääsi, että ilman Jeesusta et ole perivä taivasten valtakuntaa, et ole pääsemässä sisälle taivaaseen, vaan ota vastaan Jumalan armo ja Jumalan totuus elämääsi. Saat kokea tuota Jeesuksen veren voimaa ja puhtautta. Hallelujaa. Eikö ihmeellinen Jumala meille, kun hän ilmoittaa meille Raamatun sanassa, millainen hän on. Hän paljastaa meille, kuka hän on, mikä hänen tahtonsa on meille ihmisille ja ihmiskunnalle. Ja oletko ikinä miettinyt sitä, että tämä Raamattu, mikä meillä on Jumalan sana, se on kaikille kansoille, se on kaikille heimoille, se on kaikille kielille, aivan sana, sama. Ja meidät tullahan tämän sanan perusteella jokainen kokemaan sen tuomion. Me saamme kokea sitä, että kaikki mitä tähän sanaan on kirjoitettu on totta ja tulee toteutumaan. Ja haluan tuosta muutaman ajatuksen ja heittää vielä, että kaikki se mitä Jumala on ilmoittanut, niin tulee toteutumaan. Ja haluan täältä lukia Lukkaan evankeliumista tutun Raamatun kohdan, mikä löytyy, onko se Luukas toinen luku ja jakeesta 20. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Ja nyt kuuntele tarkasti, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Niin kuin äsken jo sanoin, samalla tavalla me tulemme huomaamaan, tuntemaan, tietämään, omilla silmimme näkemään, korvillamme kuuntelemaan, että kaikki se, mitä Jumala on meille ilmoittanut, tulee olemaan niin kuin meille on ilmoitettu. On se sitten hyvää, on se sitten pahaa, mutta se tulee olemaan niin. Ja kun me mietitään ihmisiä, mistä Raamattu meille kertoo, niin ja Jumala puhui ihmisille ja puhuu meidänkin aikanamme ja on elävä ja voimallinen persoona liikkumaan, puhumaan ja tekemään suuria asioita ihan meidänkin aikana. Ja haluan sinua, että lukisit vaikka tuo Luukkaan evankeliumin ensimmäisen luvun ja toisen luvun. Siellä me näemme, että siellä oli Sakarias ja Elisabet, siellä oli Joosef ja Maria, siellä puhutaan Simeon nimisestä miehestä. Nämä vain esimerkkinä tähän. Jumala puhui näille ihmisille ja he kaikki saivat omilla silmillään nähdä, korvillaan kuulla, tuntea sen omassa ruumissaan, että kaikki oli niin kuin heille oli ilmoitettu. Ja jos me mietimme vanhaa testamenttia ja mietimme sieltä vaikka Aadamia ja Eevaa, kuinka moni muistaa sen kertomuksen Aadamista ja Eevasta? Jumala loi ihmisen ja maailman ja loi sinne ihmisen omaksi kuvakseen. Ja tällä tavalla me saamme lukia sieltä maailman ja ihmiskunnan historiaa ja syntymää. Ja siellä Jumala ilmoitti myös Aadamille ja Eevalle jotakin. Aadam ja Eeva kun lankesi syntiin ja tapahtui tämä syntin lankeemus, niin ei mennyt kovin kauaakaan, kun Jumala jo heille julisti evankeliumin Jeesuksesta, Kristuksesta. Sitä ei välttämättä heti ymmärrä, jos on
tai voi ymmärtää hetikin, mutta minulla ainakin meni hetken aikaa ennen kuin ymmärsin tämän ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 3 jae 15. Adam ja Eeva oli langennut syntiin ja Jumala etsi Adamia ja Eevaa ja kertoi heille, että vihollinen on pettänyt ja olette ollut tottelemattomia ja niin edespäin. Voit nämäkin itse lukia omasta Raamatusta. Mutta tämä jae 15. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Adam ja Eeva koki omassa elämässään ja täydellisessä yhteydessä, että vihollinen tuli, tämä vanha käärme tuli ja valehteli ja huijasi Adamin ja Eevan ja heitti heitten eteen ansan, että he olivat tottelemattomia Jumalan sanalle. Ja kun he olivat tottelemattomia, niin Jumalahan oli sanonut sen rangaistuksen, mikä tulee olemaan, jos he syövät siitä ja siitä puusta. Ja niin Adam ja Eeva otti tuon hedelmän ja söin, ja siitä tuli tämä syntiin lankeemus, mutta heti tämän syntiin lankeemuksen jälkeen, kun me luemme muutamia jakeita, niin heti Jumala julistaa evankeliumin, että on tuleva hän, joka murskaa tämän käärmeen pään, joka viekoitteli ja viehätteli sinut Aadam ja Eema tähän syntiin ja tottelemattomuuteen. Aadam ja Eeva tiesi ja näki, kuka tämä käärme on. He petti heidät, ja en tiedä, kuinka rupesiko Adam ja Eeva odottamaan jo, että onko Kainista ja Aapelista oleva se, joka murskaa tämän käärmeen pään ja tuo takaisin heidät Jumalan yhteyteen ja palauttaisi sen elämän, mitä he olivat ennen eläneet paratiisissa. Mutta mehän tiedämme, että tuosta Kainista eikä Aapelista, ei ollut Joosefista, ei ollut Simpsonista, ei ollut Daavidista, ei ollut näistä Jumalan sotasankareista ja Jumalan miehistä ja naisista. Ei ollut murskaamaan tuota käärmeen päätään. Ja Adam ja Eevakaan eivät saaneet oman elämänsä aikana nähdä, että tämä sana lupaus toteutui. Mutta mehän tiedämme ja olemme sen lukeneet, jotka olemme uskoon tulleet, saamme kokeneet omassa elämässä, että Jumalan poika tuli ja hän tuli ja hän murskasi tuon käärmeen pään, joka viekoitteli Adamin ja Eevan syntiin, joka on tullut sinun elämäsi lähelle, joka haluaa sinut tuhota, tappaa ja varastaa. Hän haluaa sen tehdä läheisellesi, hän haluaa tehdä sen lapsillesi, hän ei säästä ketään, vaan hän haluaa jokaisen ihmisen tuhota. Niin Jumala julisti evankeliumin jo Adamille ja Eevalle, ja aikaa meni, kun tuo lupaus täyttyi, mutta se täyttyi aivan niin kuin Jumala oli sanonut, että on tuleva hän, joka murskaa tämä käärmeen pää, ja hän on Jeesus Kristus, ja hänen verensä voima on sen tekevä tänäkin päivänä sinun elämässäsi. Monia muitakin Raamatun kertomuksia on näistä uskon sankareista, mitä Jumala puhui heille. Ja me näemme myös sen, että kun Jumala puhuu jotain huonoa, esimerkiksi voit lukea veden paisumuksesta, voit lukea siitä, miten Sodoma ja Gomorra tuhottiin. Voit lukea siitä, että miten tuo kansa joutuu orjuuden valtaan. Eihän nämä asiat ole ihmiselle niin kuin hyviä ja semmoisia Jumalan antamia siunauksia, kun tulee tuomion julistusta ja tulee tuhoa. Mutta aina kun Jumala on jotain ilmoittanut, se tulee tapahtumaan. On se sitten hyvää, on se sitten huonoa, mutta aivan niin kuin Jumala on ilmoittanut, se tulee tapahtumaan. Ja niin kuin mekin tiedämme, me olemme kuulleet evankeliumin Jeesuksesta Kristuksesta. Tuo ihana sanoma, mikä lävistää ihmisen sydämen, tuo ihmisen synnin tuntoon. Ja jotka haluavat vastaanottaa Jeesukseen, ne saavat kokea ihmeellisen vapautuksen omassa elämässänsä. Mutta ootko miettinyt ja ikinä lukenut niitä kohtia, kun Jeesus puhuu kadotuksesta, hän puhuu helvetistä, hän puhuu tuonelasta. Hän puhuu näistä asioista ja hän sanoo meille, että ne, jotka eivät usko Jeesukseen, joutuvat tähän synnin tekijöiden paikkaan. Se on se Raamatun selvä totuus. Ja täällä lukeekin, tässä luen muutamia Raamatun paikkoja.
Esimerkiksi sananlaskut 27:20. Tuonela ja kadotus eivät saa kyllikseen, eivätkä myöskään saa kyllikseen ihmislapsen silmät. Menkää sisään ahtaasta portista, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monet menevät siitä portista sisään. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja harvat löytävät sen. Joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Olkaa minun seuraajieni ja veljet, ja tarkatkaa niitä, jotka vaeltavat sen esikuvan mukaan, jonka me olemme teille antaneet. Sillä monet, joista olen usein teille sanonut, nyt jo aivan itkien sanon, vaeltavat Kristuksen ristin vihollisena. Heidän loppunsa on kadotus. Vatsa on heidän jumalansa, ja häpeä heidän kunniansa, ja maallisiin on heidän mielensä. Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Jeesus Kristus on kuollut. Onpa hänet vielä herätettykin. Ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Ja paljon, paljon muuta Raamatun jakeita, missä sana ilmoittaa meille tästä paikasta, mikä on tuleva niille kaikille, jotka eivät käänny elävän Jumalan puoleen ja tähän armon ja rakkauden osoitukseen, mitä Jumala meille Kristuksessa osoittaa ja antaa. Jumala rukoilee meidän puolestamme. Jumala rukoilee sinun puolestasi, että sinä olisit kulkeva tästä ahtaasta portista sisälle. Et kulkisi laveaa ja leveää tietä täyttäen itsesi ja sinun sydämesi turmiolla ja synnillä ja saastalla. Ja sitten kuolema maksaa sinulle palkan siitä. Ikuinen ero Jumalasta. Mutta Jumala rukoilee meidän puolestamme, että evankeliumin sanoma voisi sinun sydämeesi tänä päivänä tuoda sen toivon, pelastuksen, varmuuden, syntien anteeksi antamuksen, puhtauden ja Jumalan lapseuden. Ja saat olla silmän räpäyksessä matkalla kohti taivasta. Se on sinun päätöksesi, mitä tahdot tehdä. Mutta Jumala on tehnyt kaikkensa, että sinä ja minä voisimme kuulla pelastuksen sanoman, kuulla sovituksen sanoman, kuulla evankeliumin siitä, mitä Jumalan poika teki ristillä meidän puolestamme. Jeesus on tie, hän on totuus ja hän on elämä. Vain hänen kauttaan on avautuva iankaikkinen elämä Jumalan taivaassa. Haluan vielä palata tuohon Aadamin ja Eevaan ja niihin ajatuksiin ja tapahtumiin sieltä. Ja kun me katselemme ja luemme tuota ensimmäistä Mooseksen kirjaa ja näitä ensimmäisiä lukuja. Ja mehän tiedämme sen, että hebrealaiskirje sanoo meille, että ilman veren vuoratusta ei ole anteeksi antoa, johonkin tähän tyyliin, eikö totta? Kyllä, ilman veren vuotoa ei ole syntien anteeksi antoa. Ja nyt tämä sama veri kajahtaa meille sieltä Raamatun alkulehdiltä aivan tänne Raamatun viimeiseen sivulle. Siellä kun me näemme sen, kun Adam ja Eeva lankesi syntiin, niin Jumala puki heidät nahkaisilla vaatteilla. Eli me näemme siitä, että viaton veri joutui vuotamaan näiden syntisten ihmisten tähden, että tuo synti peitettiin. Mutta kiitos olkoon Jumalan, kun Jumala antoi karitsansa, sen täydellisen uhrin meidän puolestamme, sen, joka veri tuottaa meille vapautuksen, ja niitä syntiä ei vain peitellä, vaan Raamattu sanoo, että ne pyyhitään pois, eikä niitä enää ole. Näin väkevä ja ihmeellinen on tämä Jeesuksen veri, ja ne kulkee koko tämän Raamatun, tämä veren sanoma, veren voima, se, että pitää kääntyä ja tehdä parannusta, ottaa ristinsä ja seurata Jumalan poikaa ja Jumalan sanoja. Ja kun me tulemme siihen kohtaan, että me saamme nähdä ja kokea jo meidän ajassamme, minun elämässäni on joitakin Raamatun kohtia toteutunut ja olen huomannut,
että näinhän se on, niin jokainen me tulemme huomaamaan sen omilla silmillämme, omilla korvillamme, aivan niin kuin nuo paimenet yössä, että kaikki oli niin kuin Jumala oli sanonut. Siksi kehotan tänä päivänä koko sydämestäni, ota vakavasti Jeesus, ota vakavasti evankeliumi, ota vakavasti Jumalan sana. Aamen. Herra rakas, kiitän siitä, että Herra, näitä ajatuksia sain tuoda Herra julki. Ja Herra, saakoon sinun sanasi ja sinun henkesi tehdä työtä, Herra, näissä ihmisissä, jotka ovat tämän sanoman äärellä, Herra. Kiitos, Pyhä Henki, että sinä teet tämän sanoman eläväksi, Herra. Sinä teet sanoman eläväksi, Herra. Sinä olet tänäkin päivänä syntien anteeksi antaja. Olet vapahtaja, joka huutaa vapautuksen ja lohdutuksen ja armon sanomaa Kristuksesta, Jeesuksesta. Ja olet rukoileva meidän puolestamme, että ihmiset kääntyisivät eikä antaisi tämän vanhaan käärmeen petkuttaa enää, vaan että Jeesus saisi tulla sydämeen ja murskata tämän käärmeen pään sinun elämäsi kohdalla ja saisit vastaanottaa Jumalan rauhan ja rakkauden ja tuon armon ja tuon isän rakkauden, millä hän tahtoo rakastaa. Hän tahtoo rakastaa, parantaa ja eheyttää sinun sydämesi ja sinun elämäsi. Halleluja, Jeesus, kiitos. Kiitos tästä kaikesta, Herra, että saadaan olla, Herra, sinun omiasi, Jeesus. Herra, ja saakoon jokainen kuulija, Herra, Herra, oikein kuulua tähän taivasten joukkoon, Herra. Ja saamme huomata, Herra, että sun sanasi on totuus ja sun sanasi viiltää sydämet auki, halleluja. Herra, kiitos, elävä Jeesus, mitä tulet tekemään vielä, Herra. Anna, Herra, sanoman kaikua tämän Suomen maan yllä, Herra. Vieläkin selvemmin ja kirkkaammin, Herra, että syntiset ihmiset voisivat kokea Jumalan pojan vapautuksen ja Jeesuksen veren voiman. Halleluja, Herra, kiitos Jeesus tästä, Herra, päivähetkestä, Herra, ja tästä sanasta. Ja saakoon se tänä päivänä olla meille kaikille elämän leipää. Herra, tee sinä sanoma eläväksi, Herra, ja ruoki jokainen kuulija Jeesuksen nimessä ja veressä. Nyt veljet voisivat tulla vielä ja ottaa yhden laulun ja tuohon lauluun me sitten päätämme, mutta haluan vielä kysyä sinulta, että jos haluat elämäsi antaa Jeesukselle, niin huuda Jumalan puoleen, hän kuulee tänään meitä. Huomisesta emme kukaan tiedä, mutta tänään hän kuulee meitä. Jos tänään tahdot kääntyä ja antaa elämäsi Jeesukselle, jos tahdot uudistua, jos tahdot kokea Jumalan voimaa, saada kokea parantumisen ihmeen, niin rukoillaan tässä vielä ja rukoile minun perässäni ja lausu ääneen tämä rukous. Oi Jeesus rakas, tänään haluan antaa sinulle koko sydämeni ja elämäni. Herra, tule sydämeeni ja puhdista se sinun verelläsi, Herra. Anna kaikki syntini ja tekoni anteeksi, Herra. Olen rikkonut sinua vastaan, Jumalani, ja haluan tänään saada anteeksi kaikki virheeni. Herra, haluan uudistua ja Herra, haluan omalla suullani tässä ja nyt tunnustaa, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Hän on minun pelastajani. Hän on minun kuninkaani. Ja tänä päivänä lähden Jeesusta seuraamaan ja haluan tehdä parannusta elämästäni. Ja kiitos Jeesus, että jokaiselle päivälle, jokaiselle hetkelle annat oman voimasi. Hallelujaa. Herra, kiitos siitä, että tänään, Herra, kun olemme kipujemme keskellä ja sairauden runtelemana, niin laske kätesi tuon sairaan paikan päälle ja julista terveyttä koko ruumiiseesi Jeesuksen ihanassa nimessä. Hallelujaa. Hallelujaa. Jeesus, sinä paransit sairaita ja sanot, että olet, Herra, meidän parantajamme. Kannoit ristille sairautemme ja tänään haluamme vastaanottaa sinun terveytesi, Jeesus. Mutta saakoon sinun tahtosi tapahtua. Hallelujaa. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Aamen.
yksinäinen kulkee tietään etsien. Vastausta löydä ei, havatsisin päänsä vain. Tiedä ei huomista, se tuleeko laisinkaan. Kulkee vain tietänsä hapuillen etsien. Pysähdy Jeesus, sua kutsuu nyt. Kaiken hän on antanut puolesta suun. Ethän sä voi rakkautta suurta nyt työntää pois. Etsien ei kulkea tarvi sulla. Kyyneleet poskiltasi on usein verineet. Rauhaa ei tunnollasi, on vain kylmyys armoton. Rakkauden kaipuusi syvä on tunnet sen. Oi kumpa saisin onnen tuon taivaiseen. Ihminen noi, pysähdy Jeesus, sua kutsuu nyt. Kaiken hän on antanut puolesta suun. Ethän sä voi rakkautta suurta nyt työntää pois. Etsien ei kulkea tarvi sun lain. Jeesus yksin on vastaus elämään. Tarkoituksen tuo hän korjaa haavat sydämein. Kiittäen kulkea voi tietä taivaaseen. Kun saanut sä olet elämäs tarkoitukseen. Ihminen noi, pysähdy Jeesus, sua kutsuu nyt. Kaiken hän on antanut puolesta suun. Ethän sä voi rakkautta suurta nyt työntää pois. Etsien ei kulkea tarvi sun lain. Ihminen noi, pysähdy Jeesus, sua kutsuu nyt. Kaiken hän on antanut puolesta suun. Ethän sä voi rakkautta suurta nyt työntää pois. Etsien ei kulkea tarvi sun lain.